Joulinkaan tässä ollaan mietitty talliolosuhteessa, kun nämä kuulosuojaimet on vähän semmonen asia, mikä aina unohtuu. Eikä niitä halua päähänsä laittaa, kun ei kuule mitään. Vai mitä, Jouni? Mä laitan päälle tää, sori. Niin, kun nykyään saa kuulevia kuulosuojaimia, vai mitä, Jouni? Kyllä. Se on oikeasti ihan mahtava juttu. Ja kyllä nämä on ehdoton juttu niin kuin työmaalla, että kuulosuojataan. Ja tallioloissa. Kyllä. Ja aika pienellä panostuksella saa nykyään kuulevia, että reippaasti 100 € saa jo kuulevaa kuulosuojainta IKH:ltakin. Ja semmoinen niin kuin vinkki, että jos mä vähän rapistelen muovia täällä, niin varmasti naapuri kans kuulee. Kyllä. Elikkä keskusteluyhteys pysyy hyvänä. Niin, ja kuulo säilyy, jos sinne vanhoille päiville asti potki. Ajateltiin myös tässä nyt tehdä tuotetestausta. Elikkä onko helbereistä mihinkään, ja mä veikkaan, että Jounilta löytyy jonkinnäköinen idea siihen, että millä me saadaan mahdollisimman kova ääni täällä tallissa. Joo, kyllä se on tolla. Lähdetään sitä testaa ja saadaan vähän painetestiä myös testattua, että kuinka paha ääntä me saadaan aikaiseksi. Paha. Mä tiedän, se on entuudesta.